nyt sitten Lintala, pääsikö vetämään? Ei pääse vetämään, vähän pölyjä pois. Mutta uudestaan saa pallo, ei mitään, ylikorppi siinä vähän autto. Lintala laittaa maalille ja siellä Seppänen pistää pallon verkkoon! Ai ei, oli nätti! No niin, Lintala yrittää heittää sitten Seppänen. Seppänen saa sitten ja Salini vielä sitä pallon. Salini ja Salini vetää! Oi, pallon vasempaa kulmaa, 2-0. Pokela on yllätetty toisen kerran. 20 sekuntia jäljellä, jää hyvä. Ylikortti pallossa tällä hetkellä, vielä kerkiä YV tässä tehdään. Ja Lintala vetää ja Seppänen löytyy kulmalta. Ja aivan loistava oli tämä Lintalan syöttö. Taas kerran. Samanlainen kuvio menesi jo aikaisemmin toistua tuossa ja nyt se sitten menee maalin perukoille. Että oli pahan Lintalalta taas hieno peli. Toki ajattelta sen jälkeen huolimatta heitto. Kyllä, no niin, nyt sitten mailattomat jälleen tulee vauhdilla ja nyt sitten tulee tosiaan sinne Turingi ja vetää pallon kulumaan vasempaa ylä, tai meni kulumaan vasemmalle puolelle menee. Että menee joo, pikkusen liian vapaasti pääsi veittämään. Vetää sitten vähän tyhjää pois, mutta blokki tulee ja taas Lamminmäki on vauhissa. Mutta menettääkö pallo, pääsee sitten omilla laittamaan pallon ja nyt on sitä aivan vapaa maali ja Virtanen pistää pallon sisälle. Joo, se oli hienosti pelattu mailattomilta tuo loppu, siinä oli hienosti pelattu. Kyllä, ja se Lamminmäki taas vauhikkaasti palloa toi ylös, ja ei siinä muuta kuin sitten omille se pallo pomppii. Ja nyt on kyllä niin kuin pelin painopiste on siirtynyt tänne sinisten päätyyn tällä hetkellä, ja pallo ajautuu maaliin, sieltä sitten tosiaan Manninen vetää pallon maaliin, ja pientä semmoista Denkliderin tilannetta, että pallo menee Atte kään kautta niin ilmeisesti maaliin. Tilanne tasan 3-3. Edelleen tulee Ylihakala, tulee sieltä vahvasti, tulee pallo maaliin. Ei voi olla totta. Kaveri oli unohtunut sinne aivan yksin maalille. Pikkusen siinä taas nyt niin sanotusti viivassa hävittiin tuo kaksinkamppailupallo. Siinä lähdettiin vähän hyökkään ennen kuin pallo oli edes meillä. Ottaa pallo haltuun. Lähteekö niissä nostamaan? Lähtee nostamaan, heittää siihen. Honkaniemi. Heikkilä. Ja Heikkilä taas ottaa peli. Oi. Olipahan Honkaniemeltä hieno peli. Oli kyllä. Aivan loistava oli kyllä tuo oivallus. Saatiin Heikkilälle pallo sinne kulmalle. Heikkilä omalla paikalla ja pallon verkon peru. Tulee vaarallisen näköisesti taas, mutta no niin, siinä pikkusen Heikkilä saa sitten pallon vahdon syötöstä. Ja sitten Määttälä pääsee vetämään. Määttälä vetää pallon maaliin. Loistavaa. Jorilta upea syöttö siihen Määttälälle ja tilanne 5-4. 5 minuuttia pelattu kolmatta erää. Mikä pikkusen horjutetaan. Salo käy vähän työntämään. Nissilä ottaa pallo, ei saa kunnolla. Manninen heittää toiselle puolelle ja sitten heitetään reuna. Ja sieltä Lamminmäki tulee ja pistää pallo verkon perukoille. Kyllä, se oli aika hieno viimeistely. Siinä ei Attela ollut oikein nyt pala. Joo, ei. Hieno maali kaiken kaikkiaan. Eikä hätäillä. Nyt sitten Honkanen lähtee nostamaan. Jäljestään sinne maalille saakkeen Salini. Salini vetää! Mikä vaan! Näittekö mikä? Heittää pallo, pomppiva pallo ja vetää sitten niin kuin rystyllä vetää maali. Ja se on siellä. Ylähän rima alle menee. Olipa hieno pompulla. Pompun kautta pallo ylärimaa. Kulmassa. Heittää jälleen alas. Ei mitään vaarallisempaa siitä keskihynnillä pallossa. Heittää Lassilalle. Nyt pääsee Lassila vetää mutta alhaa. Hanhineva torjuu hienosti. Määttälällä haetaan sitä. Määttälä pääsee maaliin. Pokela kaskaa ja Määttälä pistää pallon verkkoon. Pokela yllätetty 7. kerran. Oi, loistava Määttälä yksilösuoritus. Kerta kaikkiaan upea pyöräys tuossa pallon kanssa. Siinä jätettiin pakki kyllä. Tavallaanko sille kumminkin? Keskihynnillä sitä mennyt yli kumminkin. No niin, Turingin veto ja sehän menee pallo, menee verkon perukoille. No nyt siinä taas kyllä Pitkäselle käy. Pitkäset, että hän mun mielestä näki ihan oikein, että se meni mailattomista toi kuti yli. Tai no niin, nyt sitten Turingin pallossa pääsee heittämään sen keskelle, Manniselle pääsee vetämään. Ja siellä sitten Lamminmäelläkin oli jo paikka ja Nissilä verkkaa. Ja voitto Kokkola! 7-6, aivan loistava taistelu, voitto. Tämä oli kyllä jälleen jännittävä peli. Kerta kaikkiaan joo, oli siinä vielä lopussakin meinas päästä.